Ylimielisyys, osa 2. Mulla ei kyllä kanskaan väliä, mutta mä haluaisin kyllä nallen. Mä ainakin haluan varmaan uljakseen, koska se on niin uljas. Mä haluan kyllä... Mä en tiedä, että mä haluan. Mulla ei väliä. Kään. Ei mulkaan väliä. Mulla ei väliä. Mä haluan pikkuponin, esimerkiksi nupun. Ei, mä haluan cashin. Mä haluan Christopherin. Okei, hyvä kun kaikki on paikalla. Sanon nyt, että hyvää huomenta. Ja voitaisiin heti aloittaa hevosien jako. Aada menee sitten Pompulalle. Mä en sano, että mä pääsen sillä. Pompula! Pikkusen peli. Niin. Pompula! Sitten Elinat vois mennä omilla hevosillaan, eli Felixeillä. Yes, totta kai. Uljus. Siiri menee sitten Uljalla. Mä toivoinkin sitä. Okei, siis piti sanoa, että tässä on siis kokeneimpien ryhmät. Ja joo. Eli pari vielä pääsee tähän kokeneimpien ryhmään ja sitten tulee niitä vähän, mitkä on vasta aloittanut ratsastuksen tai ei ole ihan niin hyviä kuin ne muut, jos on harrastanut vaikka pitkään jo. Niin joo. Ja nyt sitten Ella voisi mennä tuolla lumilla. Ja ne pääsee ratsastamaan. Ja viimeisenä sitten tähän kokeneimpien ryhmään menee Milla. Ja se meet tuolla... ja Milla menee siis Fannilla. Sanoa. Joo, voit mennä. Kivaa. Okei. Sitten tulee tämä toinen ryhmä. Kaikki tiedätte, että me tehdään, mutta sitten mä jaan teille hevoset nyt. Alina voisi mennä ainakin Donnalla. Yes. Kiva hevonen. Vaikka mä sanoinkin, mulla ei ole väliä. Jemenna menee sitten Nallella. Yes. Erika voisi mennä Nupulla. Jes, mä toivoinkin nuppua. Jee. Se nuppu on. Eli voisi mennä Cashilla. Jes. Ne meni millä muullakaan pääsi. Kun mä oon niin lyhyt ja pieni. Mut saanko mä mennä Rambolla? Et kun nyt menet Cashilla. Tyhmä. Mä en jaksa mennä avaamaan porttia. Pakko kiivetää. Ei, moi Cash. Vitsi, tää on iso tää tiimu sulle. Sillä, että jos mä varustan nää, niin saatat varusteet pois. Okei, sitten vielä Emma voisi mennä Murulle ja sitten Riikka voisi mennä Christopherille. Sitten menkääs vaan varustamaan hevoset. Mä menen sitten katsomaan, että... Niin, valmistamaan siis tuntia, enkä katsomaan mitään. Ja joo. Noin. Sitten takaisin. Pestinkö sinua? Pitäisikö valita?
Kuka sanoi, että valehtelee, ettei pysynyt hampaita? En ainakaan minä. Sillä välin. Ollaan varustettu, kaikki tulee osa.